tänään jutellaan ystävyydestä. Mun kanssa aiheesta juttelemassa on mun hyviä ystäviä. Tervetuloa. Kiitos. Kertokaa heti alkuun, että ketä te olette. Mä oon Kassu. Mä oon Frida. Ja mä oon Mertsi. Kyllä vain. Me ollaan tosiaan samassa koulussa. Ja meitä yhdistää yhteinen tanssiharrastus ainakin aika paljon. Ja kyllä. Meillä on yhteinen kaveriporukka ja paljon yhteistä. Ja ihanaa, että olette täällä tänään. Ihanaa. Hei, viimeisen lähetyksen kunniaksi meillä on myös vähän juhlajuomaa, pommakkia. Voidaan aloittaa tämmöisellä alkumaljalla. Kyllä. Chin-chin. Chin-chin. Mä en tyllä sinne, mutta no, näillä mennään. Jees. Hei, sit kuulkaa, hypätään suoraan asiaan. Aloitetaan tämmöisellä ihan iisillä kevyen lämmittelykysymyksellä. Mikä on ystävä? Mitä ajatuksia herää? No ystävä on mun mielestä semmoinen niinku tukihenkilö ja semmoinen, olette samalla viivalla sen kanssa ja jaatte yhteisiä kokemuksia ja yhteistä elämää jaatte. Mm-hmm. Ja se on semmoinen tukiverkko ja tukipilari. Musta kanssa ystävä on ehkä niinku kaveria silleen astetta läheisempi. Että silleen niinku, se on lähempänä sellaista perheenjäsentä. Mm-hmm. Ja silleen sen kanssa voi vaan olla ja sitten semmoinen hyvä... Tai en mä tiedä yleisesti, mutta mulla on semmoinen mittari, että sen kanssa voi olla vaan hiljaa, eikä niinku ole kiusallista tai mitään. Voi vaan olla. Munkin mielestä just sillä, että pystyy kertoa niinku kaikista vaikeista asioista, on ehkä semmoinen ystävän merkki. Että sitä kiinnostaa. Niin. Aidosti. Joo. Mutta mitä mieltä te olette? Onko teillä niinku, niinku paljon ystäviä vai vaan muutama semmoinen läheinen tyyppi? Koska musta, että ainakin mulla on ihan jotenkin sairaan paljon ystäviä, ja musta, että mulla on niin kuin, aika helposti myös tulee semmoisia ihan ystävyyssuhteita. Niin, musta tuntuisi, että silleen, me ollaan niin kuin, meillä on samaa kaveriporukkaa, niin sitten musta tuntuu, että ne on niin kuin, mun ystäviä, mutta sitten on myös niin kuin, semmoisia just, niin kuin, kavereita, mutta en mä koe, että mulla olisi mitenkään hirveästi, mutta ei mulla ole myöskään niin kuin, vaikka jotain yhtä parasta ystävää tai semmoista tosi pientä porukkaa. Jos miettii vaikka silleen, yläastetta, niin musta tuntuu, että silloin mulla oli niinku huomattavasti vähemmän. Että nyt lukiossa niin on tullut silleen, voi oikeastaan sanoa, että on niinku useita hyviä ystäviä. Että ei ole vaan silleen just yhtä parasta kaveria, vaan silleen kaikki täällä on ystäviä ja sitten koulussakin on useita. Ja mulla on kanssa tullut niinku tässä lukion myös silleen enemmän niinku ystäviä. Että silleen mulla on ollut aina tosi paljon kavereita, mutta sitten silleen semmoiset oikeat ystävät musta tuntuu, että on nyt tässä lukion myötä niinku muodostunut silleen hyvin. No, mulla on vähän sama fiilis. Mä aloitin nyt syksyllä, te olette kaikki toisen vuoden lukio-opiskelijoita, mutta mä aloitin nyt syksyllä lukion ykkösellä, niin mä oon kanssa huomannut ehkä saman, että nyt selkeästi jotenkin läheltyy niiden lukiotyyppien kanssa. Mitä te luulette, mistä kanssa se niinku johtuu? Miksi yhtäkkiä lukio sitten on jotenkin helpompi? Tai miksi meillä on tämmöinen tilanne, että me ollaan saatu paljon uusia ystäviä? No, musta tuntuu ainakin, että tässä nyt meidän porukassa, että me ollaan kaikki siellä samassa lukiossa, ja nyt sillä oikeasti sä näet niinku niitä niinku päivittäin, ja sillä me sen ennen nähtiin usein, mutta sillä että nyt se on sillä tiivistynyt, musta tuntuu tosi paljon. Ja sillä mullakin on aikaisemmin ollut sillä tai on edelleen, mutta on ollut sillä muita kaveriporukoita. Niin sit nyt ne on ehkä jäänyt vähän enemmän sillä taka-alalle, ja nyt sillä niinku, kun mä oon teidän kanssa siettynyt vaikka tosi paljon aikaa sillä nyt viimeisen syksyn tai vuoden aikaa. Jep. Ja sitten jotenkin niinku tullut kauheasti nyt lukioon silleen, että on tutustunut niinku kavereitten kavereihin. Ja sitten on vaan laajentunut se piiri, että niinku eka oli vaikka AB ja sitten jotkut abit tunsi joitain kakkosia. Ja sitten se vaan niinku kaikki tutustui kaikki yhtäkkiä. Se on tosi kiva. Joo, se on tosi totta. Just se ehkä se myös, että me vietetään tosi paljon aikaa toistemme kanssa. Että on tosi paljon niinku just lukiossa niinku tapahtumia ehkä enemmän kuin joskus peruskoulussa. Niin sitten sekin myös lähentää sitä ja se, että just näkee joka päivä. Niin... Tulee paljon viettyä aikaa ja jaettua niin kuin samoja kokemuksia myös. Sitten, mä en tiedä, mutta musta ainakin tuntuu, että siinä ehkä meidän tilanteessa nyt vaikuttaa myös se, että me ollaan kaikki siis lukiossa tanssilinjalla. Meillä on tavallaan just ehkä se, että meitä yhdistää se tanssi, mikä sitten tavallaan vaikuttaa siellä koulussa ja sen vapaa-ajalla, tai niin kuin se ulkopuolella vapaa-ajalla. Me tanssitaan paljon ja meillä on niin kuin yhteinen tuommoinen mielenkiinnon kohde. Ja musta, että se ehkä liittyy paljon. Sitten myös mietin, että ehkä lukiossa usein onkin se, että sieltä saattaa löytää enemmän niitä tyyppejä, joilla ainakin samat kiinnostuksen kohteet ja muut. Me ollaan aikaisemmin just poikasti puhuttu siitä, että välillä voi olla vaikka yläkoulusta vaikea löytää niitä kavereita, kun siellä voi olla tosi erilaisia tyyppejä, jengi on ehkä vielä aika nuoria ja ehkä löydy vielä, ehkä on löytänyt sitä omaa juttua, niin sitten se ehkä voi olla semmoista vähän
etsimistä ja hakemisen aikaa. Ja se saakin olla. Todellakin. Kyllä vaan. Hei, no mut sitten jutellaan vähän tyttöjen ja poikien välisestä ystävyydestä. Koska muistetaan aihe, mistä meillä on jonkin verran jotenkin ajatuksia ja puhuttavaa. Ehkä on hyvä jotenkin pohjustaa aihetta nyt sillä, että meidän kaveriporukassa on aika paljon sekä tyttöjä että poikia. Ehkä enemmän tyttöjä, mä sanoisin, mutta ja aika paljon. Ja siitä väliltä myös. Jep, kyllä. Ja siis muutenkin, nyt me puhutaan tästä tosi paljon niin tytöistä ja pojista ja tälleen, mutta se nyt on vaan jokaisella on oma sukupuoli-identiteetti ja se on ihan täysin validi. Se ei nyt ole meidän asia määritellä, mutta nyt puhutaan tytöistä ja pojista. Musta, että meidän ystäväporukassa on paljon tyttöjä sekä poikia, mutta ehkä meidän kaveriporukka ei ole semmoinen maailman perinteisin monella tapaa. Oletteko sinä samaa mieltä? Joo. Mitä tulee, että mitä meissä on jotenkin erilaista? Miksi me ei ole ihan ehkä se normi? No mun mielestä meillä on tosi monipuolinen porukka. Meillä on ensinnäkin eri ikäisiä. Just se, että me ollaan aika sekoittuneita tai silleen, että kaikki on mun mielestä aika hyviä kavereita toistensa kanssa välttämättä just vaikka sukupuolesta. Ja. Kaikki on niinku musta tosi lämminhenkisiä ja rakastavaisia ja ystävällisiä toisiaan kohtaan, että siinä ollaan niinku avoimia ja niinku otetaan muut huomioon. Että meillä musta niinku harvinaisen vähän on mitään draamaa, jos sit ollenkaan, tai sellaisia mitään ulkopuolelle jättämisiä tai tällä, joka on tosi tosi niinku kiva, että ei tarvi sellaiset stressaa. Joo, komppaa kyllä ehdottomasti, että tollaset niinku samat arvot ja semmoset niinku musta ajat yhdistää näitä tosi paljon ja semmoset niinku samat tavoitteet ehkä silleen niinku elämässä ja silleen tällä hetkellä, että mitä niinku haluaa tehdä ja duunata, niin mun mielestä se on silleen, mikä yhdistää näitä silleen paljon. Ja todellakin. Sitten mä ehkä ajattelen, että tässä on nyt myös hyvä ehkä tiedostaa tai mainita sellainen fakta, että meidän ystäväporukassa on myös aika paljon seksuaalivähemmistöihin, seksuaalisukupuolivähemmistöihin kuuluvia ihmisiä. Meillä ei ehkä ole ihan hirveästi semmoisia jotenkin heteronormatiivisia ajatusmalleja, tai se ei ehkä näy hirveästi meidän kaveriporukassa. Se ei ole ehkä semmoinen juttu, mikä on hyvä tässä vaiheessa todeta, kun puhutaan näistä tyyistä seuraavaksi. Kyllä vain, mutta meillä on mun mielestä ihania kavereita, ja olen tosi onnellinen, että esimerkiksi te olette meidän kavereita ja ystäviä. Miltä se tuntuu, että on tällainen kaveriporukka? Tosi hyvältä. Joo, siis todellakin komppaan tosi hyvältä ja tosi semmoinen niinku ihana fiilis, just vaikka menee kouluun tai treeneihin, niin tietää, että siellä on niinku te ja silleen muita niinku ihania ystäviä. Silleen ihmisiä, jotka välittää, joita kiinnostaa, on jotenkin silleen, että voi olla rennosti. Että silleen, että koulussakin niinku pystyy rentoutumaan, koska voi olla oma itseänsä kaveriporukassa, että sinun ei tarvitse vetää mitään roolia. Niinku, se on ihanaa. Joo, siis mun mielestä kans ehdottomasti toi silleen, että saa olla niinku oma itseänsä silleen, se ei ole mun mielestä mitenkään todellakaan mikään niinku silleen itsestäänselvyys. Tai silleen, että on just silleen kuullut ja myös kokenut silleen tosi paljon semmoista niinku, että jotenkin ei ole silleen niinku, ei saa olla oma itsensä tai ei saa niinku näyttää omia kiinnostuksen kohteita sellaista. Niin mun mielestä tää on silleen tosi silleen niinku kiitollinen kaikista mun teistä ja muista teistä. Jep. No miten sitten just, kun se ei ole ihan itsestäänselvyys aina, on ehkä vaikea löytää sitä omaa porukkaa ja ehkä musta, että usein pojilla esimerkiksi voi olla paljon sitä, että hakee sitä omaa paikkaa ja mistä löytää niitä ystäviä ja millainen saa olla ja muuta, niin onko teillä jotain vinkkejä, että miten löytää se oma porukan? Vaikea kysymys. Tosi vaikea kysymys. Mutta siis varmaan, niin kun, että jos sä, toisaalta kun sanotaan, että oo oma itsesi, niin sit jos ei tiedä kuka on, niin se voi olla vähän silleen hankalaa, mutta silleen, että yrittää olla mahdollisimman silleen, että sun ei tarvii esittää mitään, niin mä uskon, että silloin sä myös hakeudut niin kun sun tapasten ja tyyppisten ihmisten seuraan, jossa sulla on hyvä olla. Että sit jos sä vedät jonkun roolin päälle, niin sit sä mahdollisesti hakeudut niinku väärään kaveriporukkaan tai silleen, joka ei tee sulle hyvää tai ei oo niinku sun hyvinvoinnin kannalta kiva juttu. Joo, musta tuntuu myös, että jos sä olet kiinnostunut jostain vaikka harrastuksen muodossa tai netissä jossain, niin sitten niinku sitä kautta pystyy niinku helposti myös ehkä löytää semmoista omanlaista seuraa. Joo, kyllä. Musta tuntuu just tosi paljon, että toi niin internet sillä nykypäivänä auttaa
tai jos sä asut vaikka jossain pienemmällä paikkakunnalla, tai missä ei välttämättä ole silleen, niin, kuin, niin paljon semmoisia henkilöitä, jotka on vaikka niin kuin kiinnostunut samoista asioista kuin sinä, niin sitten silleen musta tuntuu, että netti auttaa tosi paljon siihen. Toki sielläkin voi olla sillä ehkä vaikea tutustua sillä aidosti ihmisiin, mutta mä uskon kyllä, että se niin auttaa tosi paljon. Jep. Ja sitten mä ehkä mietin just silleen, että just kun me äsken todettiin, että luokin lukiosta löytänyt paljon ystäviä, niin ehkä myös semmoinen yksi voi olla, että antaa vaan jotenkin aikaa silleen, että ei ehkä nyt just ole niitä tyyppejä, mutta niitä varmasti tulee elämässä vastaan. Että se voi olla sitten just vaikka, että jostain, sit kun vaikka menee vaikka jatko-opintoihin, jos menee, niin siellä saattaa olla niissä samoissa just kiinnostuneita tai töissä tai jossain muualla, että kyllä niitä varmasti sit jotenkin myöhemmin löytyy. Niin, ja just se, että eihän mekään, meillä ei ole aina ollut tätä kaveriporukkaa äsken, että se on niinku muovautunut tässä niinku just ajan kanssa oikeasti, että ehkä se on se niinku just sillä, niinku lukiossa periaatteessa vasteli suhun silleen pari kuukautta sitten ja teidät on tuntenut vuoden about, tiennyt kauemmin, mutta silleen ollut teidän ystävä vuoden. Niin. Jep. Okei, no mutta sitten sukelletaan nyt vähän siihen aiheeseen, että on tämmöinen jotenkin lentävä lause, että mies ei nyt voi olla vaan naisen kaveri. Te ehkä tiedätte tämän ajattelutavan. Tämä on ainakin mun mielestä paljon kuulunut. Meidän kaveriporukassa on aika paljon tyttö ja poika, niin kuin ollaan nyt todettu. Viralliset kannanotot, voiko tyttö ja poika olla vain kavereita? Totta kai. Kyllä ne voi. Kyllä voi. Kyllä. Okei. Mä olen samaa mieltä. Kuitenkin ehkä siihen liittyy paljon tällaisia jotenkin olettamuksia tai ajatuksia. Mitä te luulette, mistä ne tulee? Siis varmasti se niin kuin on siinä taustalla se, kuinka niin kuin heteronormatiivinen tämä yhteiskunta on, josta nyt puhutaan silleen tosi paljon. Mutta se nyt varmaan on niin kuin se ydin sieltä taustalla. Kyllä. Ja tähän väliin on ehkä hyvä selittää, mitä tarkoittaa heteronormatiivisuus. Niin ajatellaan, tai meidän yhteiskunnassa vallitsee sellainen ajattelutapa, että heterous on niin kuin ehkä se jotenkin normina pidetty. Se ei tarkoita mitenkään, että ei olisi muita seksuaalisuuksia tai muita parisuuden muotoja tai mitään, vaan se on ehkä se, että se on ollut pitkään tai on se tavallaan valtamuoto, joten siitä on tullut tavallaan normi. Ja heteronormatiivisuus sitten tarkoittaa sitä, että tällä yhteiskunnassa heteroutta pidetään, niin kuin, tai se on ehkä se, mitä me ekan ajatellaan, kun me mietitään vaikka parisuhdetta. Ja se on se mitenkään paha asia tai mitenkään huono, että se on vaan ehkä hyvä tiedostaa, että semmoinen juttu vaikuttaa meidän ajatteluun ja arvoihin. Joo. Mä oon samaa mieltä. Mitäs, onko muilla vielä ajatuksia siitä, että miksi ajatellaan tällaista, että ei voi olla kaveri, tyttö ja poika? No mun mielestä ehkä ihan niin kuin, kun alkaa itse miettiä, niin kyllä se on ihan niin kuin kasvatuksesta lähtien jo. Että totta kai se niin kuin tulee niin kuin niiltä aikuisilta ja just jossain päiväkodissakin saatetaan tosi helposti, niin kuin jos joku tyttö ja poika on kavereita, niin niistä saattaa olla sillä, että hei, niin on vähän tuommoista säpinää, vaikka oikeasti ne on kaksi lasta. Silleen, se on niinku, ja niinku musta, että sieltä se niinku enimmäkseen just lähtee. Mäkin muistan ala-asteella, kun oli niinku yksi tyttö, jolla oli niinku poikakaveri, siis ystävä, joka oli miespuolinen henkilö, niin siitä niinku kauhea juttu nostettiin heti. Ja sitten se vaan niinku raivosti oli silleen, että voitteko se vaan hyväksyä, että mun paras kaveri on poika. Ja toi on niin outoa, koska kun meidän kaveripiirissä ei tavallaan ole niin sit sitä välillä en herää siihen silleen, ai niin, että tääkin on juttu. Kun sitä ei niinku, tai mä en huomaa sitä mun niinku kouluarjassa esimerkiksi. Ja ehkä tossa tulee just sillä, no lapsena ja voi olla myös sillä nykypäivänäkin sillä, että jos on niinku heteromies ja heteronainen ja sitten ne onkin vaikka sillä niinku kavereita ja sitten ne miettii, että no okei, toi on kiva tyyppi, mutta en mä tiedä, tykkääks mä sit oikeesti. Mut sit tuut sillä niinku, tai niinku sillä tavalla, niin sit sillä saattaa tulla semmonen paine niinku, että no et onks mä nyt oikeesti niinku ihastunut vai en, tai et pitäisikö meidän niinku viedä johonkin eteenpäin tai sillä, että jep, koska se ehkä just ajatellaan, että siellä on kuitenkin taustalla se, että hitse, että mä oon heteromies ja toi heteromainen ja me nyt ollaan parhaita ystäviä, että pitäisikö tässä jotenkin olla jotain enemmän. Ehkä just siitä syystä, että voidaan siitä puhua kohta vähän lisää, mutta ehkä usein ajatellaan, että parisuhteet, tai me usein ehkä ajatellaan, että pitäisi tavoitella jotain parisuhdetta, tai että se olisi jotenkin semmoinen asia, mitä me kaikki tarvitaan ja halutaan. Mutta joo, vielä tosta ehkä, että tyttö ja poika voiko olla kavereita, niin mä muistan, että mulla on kanssa esimerkiksi päiväkodista asti. Mä oon kuullut vaikka niinku ihan päiväkodin opettajilta sellaista, että Evert on tommonen naisten mies, tai tällaisia juttuja. Ja mä kyllä muistan, että ne on jotenkin jäänyt mulle aina mieleen, että mä oon ollut silleen, että en mä niinku ajatellut tolleen, että ne on vaan mun kavereita.
Ja ehkä just se, että ainakaan mä en niin kuin lapsena itse ajatellut mitään enempää siitä, mutta sitten ehkä just kun on kuullut tämmöisiä kommentteja tai juttuja, niin sitä ehkä alkaa silleen miettiä, että et onko tässä nyt jotain outoa, että mä oon vaikka poika, jolla on tyttöpuolisia kavereita, tai toisinpäin. Todellakin, joo. Se on kyllä jotenkin outoa. Sitten mä kanssa just mietin, Mertsi vähän siitä jo mainitsi, että ehkä sen kanssa liittyy jotenkin sellainen, että niitä helposti jotenkin seksualisoidaan niitä ystävyyssuhteita. Oletteko te huomannut samaa? Joo, ja varsinkin ehkä sillä niin kun, no vaikka isovanhempien tai iäkkäiden ihmisten kanssa, niin se on niin kuin, jos vaikka mainitsee jossain sukujuhlissa jonkun pojan nimen, niin sitten sit tulee heti sellainen, ajaa, kuka se on? Tai sitten, että mä menen vaikka Evertille yöksi. Sitten on sillä, okei, kuka se Evert on? Ja jos mä sanon, että mä menen Amerikalle yöksi, niin sitten ei tule niinku mitään. Joo, toi on tosi siis samaistuttavaa. Mä jotenkin, sieltä se niinku tulee. Just näin. Ja tässäkin just huomataan tavallaan se, että usein tämmöiset seurustelujuttavat kysymykset vaikka tulee silleen, että et sä oot nyt tyttö, joka menee pojan luo, tätä tällaista, niin sit se ehkä just helposti tulee tavallaan siitä, että siinä ehkä just huomaa sen taas, että jotenkin ne tyttöjen ja poikien väliset suhteet nähdään, että siinä jotenkin olisi sit jotain muutakin kuin vain ystävyyssuhdetta, ja sit taas samaa sukupuolta olevia ne ehkä vähän ihan samalla, että yhtä helposti. Se on kyllä jotenkin hämmentävää, itse huomannut kyllä aina saman, ja jotenkin se tuntuu aina vähän oudolta, että miksi jotenkin ajatellaan, että vaan sen takia, että me nyt ollaan eri sukupuolta, niin että tästä täytyisi olla jotain enemmän. Ja sitten niinku, vaikka jotenkin kyseessä olisi suvaitsevainen henkilö, niin se saattaa niinku, just se heteronormatiivis niinku, olla niin, että sä et itse edes huomaa sitä. Että se niinku, tai ei varmastikaan monet niinku, tarkoita mitään pahaa, mutta se on vaan niin silleen, niinku, pinttynyt siellä sisällä, että se nyt menee näin, niin sitten on vaikea päästä eroon. Jep, just näin. Ja se ei tarvi välttämättä olla niinku, mitenkään paha asia, että se ei varmastikaan, että sä tarjotat mitään pahaa, jos se kysytään tällaista, vaan se vaan ehkä on, sitä ei vaan ole tullut miettineeksi, ja se vaan ehkä on semmoinen huomaamaton juttu, ja sitten ehkä kans, ehkä taas meille, kun me ollaan paljon mietitty vaikka niin kuin seksuaalista suuntautumista ja tavallaan kaikki näitä juttuja, niin me ollaan ehkä paljon jouduttu miettimään näitä, mutta sitten jos ne on jotenkin tosi selviä juttuja, ja niitä jotenkin miettinyt, niin sitten ehkä myöskään tämä ei ole semmoinen asia, mihin kiinnittää huomioon tai mitä jotenkin kokee vaikeana. Niinpä. Hei, muistuisi tässä vaiheessa, että Twitchissä katsojat voi heittää meille mitä tahansa kysymyksiä tai kommentteja, niin me lueskellaan niitä täällä, eli sinne vaan heittää viestiä. No, sitten. Mietitään sitten hetki sitä, että äsken todettiin, että me jotenkin ehkä ajatellaan, että se seurustelun asia, mitä me pitää tavoitella, niin miksi me ehkä ajatellaan, että parisuhteet on jotain sellaista, mitä meidän täytyy saavuttaa? Nouseeko ajatuksia? Vaikea kysymys. Ja. En mä tiedä. No siis ja. Musta tuntuu, että se on jotenkin silleen, niin kuin, että se on semmoinen niin kuin normaali malli, että sä alat seurustelemaan, sä menet kihloihin, sä menet naimisiin, hankit lapsen, ehkä kaksi, ehkä koiran, oma kotitalon tälle. Niin silleen, niin kuin, että se tavallaan on ehkä se, mitä niin kuin, se on se normi, se on se, mitä tavoitellaan. Niin sit jotenkin, että se nähdään pahana asiana, että jos joku on vaikka niin kuin asuu yksin, kun se on 50, tai jotenkin silleen, niin kuin, että ei seurustele, vaikka niin kuin seurusteleminen ei tee ihmisestä kokonaista millään tavalla. Ja ehkä just se, että niin kuin tässä iässä kuitenkin, kun oma niin kuin seksuaalinen identiteetti ja muu alkaa niin kuin kasvaa ja vahvistuu, niin sitten ehkä siitäkin tulee niin kuin sit myös sitä niin kuin painetta ulkopuolelta, että hei, että mä nyt tähän tykkään tosta, että et sä muka tykkää kenestäkään, tai silleen voi tulla semmoista niinku piikittelyäkin siitä, että hei, että sä on muka ikinä ihastunut kehenkään tai jotain muuta sellaista. Ja helposti, ehkä helposti niinku silleen unohtuu, että ihmisiä on silleen erilaisia, tai että kun toi on just silleen niin silleen niinku, toi niinku tommonen stereotypia, mistä niinku toi Frida just niinku kertoi, että mitä tavoitellaan, niin silleen niinku unohtuu just se, että on niinku oikeasti tosi paljon ihmisiä, jotka ei niinku tarvitse tai halua tai niinku muuta vaan mitään niinku seurustelusuhdetta. Niinku ystävät riittää tai sit ehkä haluaa olla vaan niinku kokonaan yksin. Joo, en mä tiedä. Musta, että niinku just vaikka toi, mitä Mertsi sanoi siitä, että kyselee vaikka, no, että onko sulla jotain ihan sellaista tälleen. Mä huomaan, että se on esimerkiksi asia, mihin mä syyllistyn jotenkin ihan koko ajan. Kyllä. Kiinnittänyt huomiota, pahoittanut siitä. Mutta se ehkä on jotenkin se, että kun itselle
vaikka just joku ihastuminen voi olla tosi semmoinen niin kiva juttu ja jotenkin positiivinen juttu, ja sitten vaikka kokee just hyvää mieltä, niin sitten ehkä tavallaan huomaamatta ehkä jotenkin haluaa niin pisellä vaikka kavereilta, että no, et onko sulla tämmöisiä samanlaisia jotenkin positiivisia fiiliksiä jostain tyypistä, tai että jotenkin ei varmasti kukaan tarkoita sille mitenkään pahalla, jos jotain tuommoista niin miettii tai kysyy kavereilta, mutta se ehkä voi olla just se, että sitä ei ole tullut ajatelleeksi, että totta, että vaikka mulle, vaikka mä ihastun helposti, tai vaikka mulle näytöt on jotenkin tosi selkeitä, niin ehkä joku toinen ei koe näitä tälleen samalla lailla. Et kun ihastuminen voi olla niin ihana asia, niin sitten sillä ei halua ehkä jakaa sen tunteen muiden kanssa ja kysellä muilta niin samaa, ja sillä että se menee siihen huumaan. Mutta silleen, niin että ei kaikki meidän ikäiset ole ihastunut, eikä tarvitsekaan ihastua. Sitten ehkä just se, että silleen, ehkä tosi moni vielä etsii itseensä tässä iässä. Niin se on... voi olla myös pelottavaa ja voi miettiä, että no onko tämä nyt edes oikein tavalla, että mitä mä mietin, tai että saanko mä olla ihastunut, tai miksi mä en ole ihastunut. Tai... Ja miltä se tuntuu, että mistä tietää, että on ihastunut vai ei. Jep. Joo, mutta ehkä se on sellainen juttu, mikä on hyvä jotenkin pitää mielessä, että me usein just nähdään asioita silleen, että vaikka just nuorille meillä on tärkeää vaikka ne ihastumisen tunteet ja se, että niitä fiiliksiä tulee myös tosi helposti ja se on täysin ok ja se on täysin ok puhua niistä kavereille, mutta myös se, että ei oleteta ketään, että joku muu tykkää jostain toisesta tai pitäisi olla jotain juttua tai kiinnostusta tai mitään, koska me ollaan jokainen erilaisia ja toinen just vaikka saa tunteet helpommin ja toinen ei ja se on ihan täysin ok. Todellakin. Kyllä vain. No, mutta ootteko sitä mieltä, että parisuhteet on jotenkin tärkeämpiä ihmissuhteita kuin ystävyyssuhteet? No, mun on vähän vaikea sille sanoa, koska ei ole niinkään semmoista kokenut semmoista pitkää parisuhdetta, missä vaikka ehkä jopa asuisi jonkun kanssa tai sille jakaisi niinku yhteistä arkea, kun sitten taas toisaalta mä jaan mun yhteistä arkea ystävien kanssa niinku lähes koko ajan. Mutta... mä myös ehkä koen, että kyllä niin kuin parisuhteessakin on se ystävyys. Tai silleen, että eihän se, ei se ole vaan joku, että te nyt olette yhdessä, vaan silleen totta kai siinä on sitä niin kuin kaveria, että sä saatat tehdä samoja juttuja niin kuin, ystävän ja sitten vaikka oman kumppanin kanssa. Tai silleen viettää aikaa. Niin sitten mä en ehkä koe, että se on niin tärkeämpi. Mutta ne on erilaisia. Mä voin kanssa niinku komppaa tuohon Mertsin, että ei ole mitään pidempää parisuhdetta, niin sillä ehkä voi vähän niinku vertaa jopa no ei perheeseen sillä siinä tavalla, että sillä esim. Mulla niinku perhe on myös sillä niinku tosi tärkeä ja näin, mutta sillä on sellaisia juttuja, mitä ei ehkä pysty niinku niin ehkä niinku jakaa heillä. Tai sillä että on tiettyjä asioita, mistä mä puhun niinku paljon enemmän mun ystävillä. Ja sillä että niinku molempia tarvitaan, mutta sillä kyllä ystävät on mulle silleen, niin kuin, tosi yksi tärkeimmistä asioista elämässä. Jep, ja muutenkin, niin kuin, jos vaikka seurustelee yhden ihmisen kanssa, niin musta se on tosi tärkeää, että niin kuin, siinä kuitenkin on sitten niin kuin, jotain sen ulkopuolella. Että sillä, no en nyt osaa omalta kokemuksesta taaskaan sanoa, komppaan tätä, mutta silleen, niin kuin, että on jotain muutakin. Et sille, että se voi tulla niinku vaikeaksi ja raskaaksi jotenkin ehkä, että sä oot koko ajan sen saman ihmisen kanssa. Jep, ja jotenkin just näin. Mun mielestä, niinku, ja sitten, että me ollaan niinku nuoria, ja sitten vaikka seurustelusuhteet voi olla sellaisia, että sit sä haluat olla tosi paljon sen tyypin kanssa, se tuntuu hyvältä, ja se on täysin ok, ja jotenkin ne fiilikset kaikki on tosi okei, mutta ehkä just se, että ei välttämättä tarvitse olla mitenkään, että se yksi tyyppi on nyt sulle maailman tärkeä, sä haluat olla koko ajan senkaan. Ja just se, että parisuhteet voi myös olla erilaisia ja jotenkin, mikä vaan toimii siinä jutussa. Mutta joo, ystävyyssuhteet on hyvin tärkeitä, siitä me ollaan varmasti kaikki samaa mieltä. Ja, kyllä. Ja niitä varmasti tulee, samoin kuin parisuhteita, niin elämässä tulee ja menee. Ja sitten jos se ei tunnu hyvältä, niin jotenkin silleen, että se on vaan jotenkin kaikki tällaista, tai jotenkin, että mua ärsyttää se, että me jotenkin ajatellaan suoraan jotenkin, että jos ajatellaan, että parisuhde on jotenkin tärkeämpi kuin mikään muu suhde, niin mä jotenkin, en mä tiedä, kaverit voi olla ihan sairaan kivaa ja niiden kanssa voi rakastaa viettää aikaa ja jotenkin. Todellakin. Ja sit, en mä tiedä, ei ehkä pidä ottaa ainakaan paineita siitä, että tarvii nyt se jonkun seurustelukumppanin tai muuta. Ei. Kyllä vain. Hei, no nyt hypätään sitten siihen aiheeseen, että Kossio vähän kertoo, että kaverit on hyviä ja tärkeitä, koska niillä voi esimerkiksi puhua mistä vaan, niin kertokaa muutkin vielä, että mihin kavereita tarvitaan? Miksi kaverit on tärkeitä? Siis, kerro. Okei.
Siis musta niinku siihen, että voi puhua vaikeista asioista, joo, ja niinku kertoa ehkä asioita just, jotka, niin kuin sä sanoit, että on vähän vaikea kertoa omille vanhemmille tai perheenjäsenille, niin siihen tosi, niin kuin ystävät on tosi tärkeitä, mutta sitten myös ihan vaan sellaiseen perushengailuun, että ei tarvii niin kuin käydä sellaisista elämän ja kuoleman välisiä kysymyksiä, aina vaan voi vaan niin kuin jutella ja hengailla ja silleen olla. Jep. Joo, mustakin just se yhteinen arki, tai että se on, mä koen sen tosi tärkeäksi, että pystyy jakamaan sitä jonkun kanssa. Ja just tavallaan, no ehkä sitten sekin, että kun just meillä on tosi paljon niin kuin samoja kiinnostuksen kohteita, että pystyy vähän niin kuin innostua siitä jonkun niin kuin toisen kanssa. Ja just se, että niin kuin pystyy rakastaa ja tuntee niin kuin hyviä fiiliksiä ystävän kanssa, niin se on tosi tärkeää. Jep. Jep, joo. Siis täysin samaa mieltä. Ystävät on monella tapaa tosi tärkeitä. Ja just ehkä se, että on semmoinen olo, että voi jakaa niitä omia tunteita ja omaa sitä arkea ja elämää ja ehkä joku semmoinen, että joku toinen välittää ja on jotenkin siinä läsnä. Se varmasti on tosi tärkeä ja ihana tunne, jos semmoinen on ystävien kanssa. Joo. Milloin teidän mielestä ystävillä on niin kuin suurin tai tärkein merkitys? Milloin te kaipaatte teidän ystäviä eniten? No ehkä sen niin kuin huomaa tai sitä oppii arvostaa siinä kohtaa, kun on vaikeeta. Että silleen niin kuin, kun on rankkaa, niin sit niin kuin siinä tavallaan ehkä näkee sen, että ystävät on oikeasti läsnä ja niitä kiinnostaa ja ne jaksaa kuunnella. Mutta sitten musta on tavallaan ihan yhtä tärkeetä niin kuin ihan arjessakin, mutta sitä ei ehkä huomaa samalla tavalla. Että silleen, jos te ette olisi siinä, niin tilanne olisi hyvin eri tai silleen, niin kuin, että tuntuisi erillä. Ja se voi ehkä olla semmoinen, että mä otan sitäkin tosi itsestäänselvyytenä silleen, jotenkin normisti, just vaikka treeneissä koulussa voi olla tosi silleen, että no tuossa nyt on noita mukaan välillä tälleen, mutta siitä jos miettii vaikka ihmisiä, jotka kokee jotenkin paljon yksinäisyyttä ja tosi paljon yksin, niin se siellä sen ehkä taas huomaa, että ei se, että me ollaan oikeasti tosi vaikka onnekkaassa asemassa siinä, että meillä on tämmöinen ystäväporukka ja meillä on paljon ystäviä. Ja sitten se ehkä just itse kanssa huomaa, niin silloin kun on niitä vaikeita hetkiä, niin sitten ehkä se korostuu se ystävien tärkeys ja jotenkin merkitys. Jep. Yep. No miten sitten ystävä voi olla tukena vaikeina aikoina? Mitä se ystävä voi oikein tehdä? Mitä se auttaa? No mun mielestä tärkein on silleen henkilökohtaisesti ehkä kuuntelu. Tai että se niinku ystävän ei mun mielestä tarvitse auttaa tai edes välttämättä silleen vastaa mitenkään konkreettisesti, mutta kunhan niinku, se on läsnä ja silleen itsekin ystävänä, jos joku mun ystävä tulee kertoa mulle jostain, niin tavallaan mä haluan siinä vaiheessa olla vaan niinku tukena ja silleen, että mulle voi kertoa, mutta että ei niinku lupaa mitään apua. Ja sitten niin, että voi niinku itse pähkäillä kaikkea yhdessä. Kyllä mä olen ihan samaa mieltä. Ei mulla oikeastaan lisätä. Mun mielestä semmoinen, niinku, että pystyy niinku jakaa itse ja toinen kuuntelee. Ja silleen niinku on rehellinen ja silleen, niinku, että jos on niinku huono tilanne, niin ei tarvitse keksiä mitään. Että niinku, et kyllä se siitä. Tai, sille, tai semmos, niinku, että niinku kaikki on hyvin. Tai silleen, että jos ei ole, niin sit voi niinku sanoa. Mutta silleen, totta kai, että silleen niinku katse tulevaisuuteen ja näin, mutta sillä että on sillä just niinku rehellinen sillä niinku ja just jotenkin, että ystävä ei ole psykologi eikä terapeutti eikä sen tarvii olla, että niinku että se että niinku antaa ymmärtää, että on siinä joskun jotain ja silleen niinku että voi antaa neuvoja ja auttaa, mutta voi myös vaan niinku vaikka halata tai olla siinä läsnä fyysisesti tai silleen ihan mitä vaan toinen ehkä kokee, että se tarvitsee siihen. Ja usein varmaan just se, että se toinen ihminen vaan tietää, että tässä on joku tyyppi, joka haluaa tukea mua ja haluaa jotenkin olla mun kanssa tässä läsnä, niin se varmaan usein jo auttaa. Että ei kuitenkaan tarvii mitenkään just osata ratkaista sitä toisen ongelmaa tai muuta. Että usein varmaan vaan se, että kuuntelee ja on siinä auttaa. No mutta miten sitten, kun vaikka nuorena usein on myös itsellä sellaisia vaikeita hetkiä, niin miten sitten, jos on sellainen olo, että itsellä on vaikeata ja sitten sillä ystävällä on vaikeata, niin tarviiko aina jotenkin pystyä auttamaan sitä ystävää? Niin, no ei, siis mun mielestä niin kuin, ei. Tai sillä, että totta kai, niin kuin, jos toinen tarvitsee apua, niin sä otat sun niin kuin, oman jaksamisen ja pystymisen mukaan, mutta sillä,
Et jos et se niinku, no ehkä tuollaisessa tilanteessa, jos molemmilla on vaikeaa, niin te voitte niinku jakaa niitä ja sitten olla silleen niinku yhdessä vähän silleen niinku, että nyt ei ole kaikki hyvin, mutta ei tarvii niinku alkaa, että jos et se niinku pysty, tai että vois kuunteleminenkin on vaikka niinku vaikeaa, niin sitten sun täytyy niinku sanoa, että nyt ei niinku onnistu, että nyt ei niinku pysty. Jep, joo. Ja sekin on jotenkin ehkä hyvä silleen todeta, että hei, että mä oon tosi pahoillani, että sulla on nyt niinku vaikeeta, ja että just vaikka, että itsellä on kans nyt tosi jotenkin rankka hetki, että ei ehkä osaa silleen auttaa, ja sekin on ihan ok, ja sitten sit se voi just olla erilaista se apu, apu mitä antaa. Meille tuli chattiin viesti Empulta, moi te fangirl, ootte hyviä ystäviä. Emppu, sä olet myös erittäin hyvä ystävä meille. Kiitos, sinulle. Hei, no miten sitten, me vähän puhuttiin siitä, että mitä niin kuin on ystävyys ja kuka voi olla ystävä, mutta miten nopeasti ihmisestä voi tulla ystävä? Onko siitä jotain ajatuksia? Siis ihan vaihtelee. Tai silleen, että mä just oon kokenut semmoisia ystävyyksiä, että oikeasti ihan vaikka pari viikon sisällä ollaan tullut tosi läheisiksi. Mutta sitten taas mä oon kokenut semmoisia, että on vaikka niinku, vähän niinku tiennyt entuudestaan, mutta sitten on mennyt vaikka useampia vuosia ja sitten on vähän niinku löytänyt semmoisen yhteyden sen toisen kanssa, että hei, että meillä on niinku paljon samoja ajatusmaailmoja ja arvoja, että ja sitten alkaa jakaa just vaikka arkea. Ja sitten ehkä siinä voi mennä pidempäänkin. Mustakaan siinä ei ole niinku mitään sellaista aikamäärää, että sun pitää tietää tämä ja tämä asia ja luottaa näin paljon hänelle, että se on sun ystävä. Vaan silleen, niinku, että jokainen kokee sen omalla tavalla ja siinä voi mennä niinku pari viikkoa tai sitten siinä voi mennä 10 vuotta, että jostain tulee sun ystävä. Et ei siinä niinku, se on niin henkilökohtainen asia ja silleen, miten sä sen koet. Mulla on ehkä itse sillä, niin kuin, myös vaihtelee, ja ehkä nykyään pystyy sillä jotenkin enemmän jotenkin sillä päästä ihmisiin lähellä tekemään ystäviä, tai sillä niin oikeat ystäviä. Mutta sitten myös ehkä sitä mulla on ollut, ja on myös edelleen sillä, että on niin kuin, vaikea päästä ihmisiin jotenkin sillä tosi lähellä, ja tehdä niistä sillä heti semmoisia ystäviä, ja kertoa semmoisia kaikki niin kuin henkilökohtaisia juttuja. Että sitten mä oon ollut sillä, musta, että mulla on niin tosi paljon niin kuin, kavereita, mitä mä aikaisemminkin sanoin, ja semmoisia, niin että voi viettää aikaa ja näin. Mutta ei ehkä semmoista, niinku, että oikeasti voisi niinku kertoa jostain, että hei nyt on vähän silleen, niinku, huonommin. Semmoiseen saattaa mennä kyllä vähän pidempäänkin aikaa. Ei aina, mutta sillä musta tuntuu, että on ollut jonkun verran sellaista. Ja sekin on tosi ok ja on myös tosi ok se, että on niinku erityylisiä ystäviä. Että on niitä ystäviä, joiden kanssa niinku heitään vaan jotain vitsiä ja ei jotenkin mennä yhtään sellaiselle syvälliselle tasolle. Ja sit on ok, jos on semmoisia ystäviä, joiden kanssa mennään jotenkin tosi nopeasti siihen tai jotenkin sillä, että sekin on niin. Että voi olla erilaisia suhteita eri tyyppien kanssa ja jotenkin se voi myös muodostua tosi eri tavoilla. Joo, musta jotenkin äsken painotettiin niin paljon sitä, että ystävälle voi kertoa ihan mitä tahansa, niin ei se nyt niin kuin välttämättä aina kuitenkaan ole sillä, että ystävä voi myös olla sellainen, että sä vaan pidät hauskaa sen kanssa. Just se voi olla ihan niin kuin yhtä tärkeä ja arvokas ystävä, vaikka sulle ei ole sellainen olla, että sä haluat puhua sille kaikesta, eikä todellakaan tarvitse puhua. Ei tarvitse puhua yhtään kenellekään, jos se ei tunnu siltä. Usein se ehkä auttaa, jos on joku tyyppi, kenelle puhuu, mutta jotenkin, että sekin on vaan yksi jotenkin ystävyyden muoto, että on semmoinen tyyppi, kenelle voi puhua vaikka niistä murheista. Mutta ystävä voi olla ihan millainen vaan. No sitten olette varmaan samaa mieltä, että luottamus on aika tärkeää ystävyyssuhteessa, niin kuin ehkä muutenkin ihmissuhteissa. Miten se luottamus oikein saadaan? Ja miten sitä ylläpidetään? No siis mun mielestä ehkä vähän sanoin tässä aikaisemminkin, että sitä, että niinku no, musta se tuntuu, että mun ja sun välillä semmoinen niinku luottamus sille on kasvanut semmoiseen niinku semmoiseen niinku avoimien keskusteluiden kautta ja sillä, että nyt me puhutaan tästä ja tietää jotenkin, että niinku toisella on näitä samoja kokemuksia vaikka jostain aiheesta ja itsellä ja tietää, että ne ei tule tästä pöydästä levimään yhtään mihinkään. Niin sillä mun mielestä tollaista kokemuksista auttaa tosi paljon semmoisen niinku luottamuksen kasvattamisessa ja siis semmoinen niinku aika just, että niinku mitä enemmän sä niinku keskustelet ja tunnet toista, niin pystyt luottaa paremmin. Jep. Joo, mä komppaan kanssa. Sitten ehkä mulla on ollut itsellä sellaista, että jos vaikka jakaa tosi samoja kokemuksia jonkun kanssa, niin sitten ehkä siitä rakentuu, jos niitä jakaa avoimesti, no just toi sama, että niitä jakaa avoimesti, niin tulee ehkä helpommin vielä semmoinen, että hei, että mä pystyn luottaa sun, koska tämä on niin kuin vaikka tosi vaikea juttu meille molemmille. Ja sitten siitä ehkä tulee semmoista luottamusta, mutta mun mielestä kyllä luottamus voi tulla muutenkin kuin vaan tosi syvällisten tai avoimien keskusteluiden kautta, että just aika ja niin kuin semmoinen yhdessä vietetty aika ja semmoinen ehkä tietää, että
että sulla on niinku tyyppi, kenen kanssa voit hengata. Ja... Mm. Mutta kyllä jotenkin, ainakin mun mielestä se vaatii aika paljon rohkeutta. Mm. Että et just, jos ei tämä, tämä mun ja Kassun esimerkki, niin jotenkin se, että et uskaltaa, tai siis niin kuin se, että me ollaan mun mielestä, me, ainakin mä pystyn luottamaan suhun, ja se on ehkä just tullut siitä, että me ollaan keskusteltu niin kuin kaiken näköisistä jutuista, niin ehkä just se, että se on ehkä tullut siitä, että se on vaatinut rohkeutta uskaltaa puhua niistä ja olla silleen, että mä en ole ihan, niin kuin, että ei välttämättä etukäteen pysty tietämään, että pystyykö mä nyt luottamaan, vaan ehkä se on tarvinnut sitä, että mä nyt koitan luottaa suhun, ja sit huomaan, että aa, että tää vastaus toki oli jotenkin tosi positiivinen, tai ei hitsi, täällä olikin samaa jotenkin ajatuksia, ja ehkä se myös silleen rakentuu tolle, että niitä pystyy... Jep, jotenkin, että voi myös niinku, tavallaan antaa mahdollisuuden sille toiselle, eikä tarvi olla mitenkään sille, että sen toisen pitää ensin ansaita sun luottamus, ja niinku olla täysin rehellinen, ja niinku tosi avoin, vaan että niinku, sen voi itse päättää, mitä jakaa ja kellekin. Luottamuksen voi myös pettää, kyllä. Mutta mitä mieltä olette, voiko, jos luottamus petetään, niin voiko sen vielä saada takaisin? Voi. Mm. Niin. Tulee simppelisti. Jep. Yeah. Mun mielestä voi, mutta kyllä se niinku vie tosi paljon aikaa. Mm. Tai sillä voi vielä. Mm. Kyllä se varmasti, en mä tiedä, jotenkin musta tuntuu, että semmoista armollisuutta pitää jotenkin olla itseään ja muita kohtaan. Että aina välillä tekee just vaikka jotenkin huono juttu ja jotenkin mokaa, ja sitten se on ihan ok. Sitten kyllä sen just luottamuksen voi saada takaisin, ja mikä ei ole tavallaan ikuista. Että jotenkin. En mä tiedä, kyllä mä ajattelen, että kaikki järjestyy ja jotenkin. Niinpä, ja varsinkin ehkä asiassa, kun tulee silleen tosi paljon uusia juttuja, oppii itsestään uusia juttuja, niin sitten on jotenkin myös niin kuin ok se, että etsii itteensä. Ja sitten myös, niin kuin, että jos sä niin kuin itse tajut, että ei hitsi, että nyt mä tein vähän huonosti, niin myös on siitä avain sitä ystävää tai kaverille, että niin kuin osoittaa sen, että oikeasti, että mä tiedän, että tämä on nyt ihan niin kuin tosi huono juttu. Mm. Ja että mä oon tosi pahoillani, mutta todellakin se voi viedä aikaa. Mm. Ja just tollainen niin kuin anteeksi pyytäminen ja se, että on niin kuin vilpittömästi pahoillaan, niin se musta, niin kuin, mä ehkä annan aika helposti anteeksi siinä vaiheessa. Mm. Jos mä näen, että joku on niin kuin oikeasti pahoillaan, koska me kaikki tehdään virheitä ja opitaan ja kasvetaan ja niin kuin näin, niin se olisi niin kuin turhaa vaatia sellaista täydellisyyttä, että kukaan ei ikinä tekisi mitään väärin. Just sitten tietty niin kuin riippuu siitä mittaskaalasta ja niin kuin virheen vakavuudesta ja silleen, niin kuin, että tekeekö sitä monta kertaa ja näin. Jep. Ja jotenkin just silleen nuorena ajattelee, että me ollaan oikeasti nuoria ja me ei tiedetä, ei me osata ja jotenkin... ei me myöskään tarvitse sitä. Ei meillä ole sitä samanlaista kokemusta ja fiksuutta, mitä vaikka aikuisilla on. Ja että se on ihan ok tehdä niitä virheitä ja jotenkin niistä oppii ja niistä sit jotenkin kasvetaan ja mennään eteenpäin. Että jotenkin musta tuntuu, että kaipaisi sellaista, että se on ihan ok, että ei vielä osaa tai tiedä tai... onnistu. Niin, mutta sekin on myös niin kuin mun mielestä ihan ok, tai siis sillä, että ei sitä luottamusta aina saa takaisin. Mm. Mm. Ja se voi ollakin niin kuin omista rajoista tai toisen rajoista, tai niin kuin, siinä voi olla mikä vaan taustalla, mikä on vaan niin kuin, sitä, niin kuin parempi sit sillä vaikka kaverisuhteella. Mm. Jep. No, saako ystävästä puhua sen kaverin selän takana? Saatko puhua sun ystävän asiasta jollekin muulle? Mun mielestä... totta kai riippuu siitä keskustelusta, mitä ollaan käyty ja mikä asia on. Mun mielestä jos... no ehkä olisi myös hyvä määritellä, että mikä on selän takana puhumista. Koska jos kyseessä on se, että sä oot tosi huolissaan sun kaverin vaikka tilasta, niin se, että sä menet kertoa siitä vaikka jollekin aikuiselle tai jollekin muulle kaverille, että hei, miten me voidaan auttaa, että nyt on niinku huono tilanne, niin mun mielestä se on siinä tilanteessa ok, mutta mä en sit tiedä, se ei ole ehkä selän takana puhumista. No, niin. Siis mun mielestä ehkä, no siis, on puhunut ja tuun puhumaan jatkossa selän takana. En ehkä niinku tarkoituksella tai tarkoituksella paha, mutta se, että niinku, mun mielestä ehkä olisi kuitenkin sellainen tärkein, että niinku pyrkii aina sanomaan kaikkea sieltä niinku päin naamata, sillä niinku suoraan keskustelemaan jostain asiasta. Sitten jos sä oot vaikka huolissaan siitä, niin voit sä niinku eka keskustella sen kanssa, tai että jos sua häiritsee sen ihmisen sitä, niin voit sanoa sillä, että musta tuntuu, että mä oon sitäkin pyrkinyt sillä kehittää. Mm.
ja silleen, niin kuin sanoo niin kuin aika suoraankin, vaikka se voi välillä niin kuin tuntuu ikävältä. Mutta silleen, en mä koe tietenkään sitä mitään pyhimmys, että silleen, kyllä niin kuin tulee sanottua jotain asioita silleen, ihan niin kuin, vaikka ei niin kuin tarkoittaisikaan silleen. Ja ihan varmasti me kaikki ollaan. Ihan varmasti. Ja ihan varmasti siis kaikki ihmiset on. Ja ei se just välttämättä jotenkin, ei sen tarvitse olla mitään, että sä nyt puhut jotenkin paskaa siitä toisesta tyypistä, mitään tällaista, vaan se voi vaan olla jotenkin silleen, että sä nyt vaikka sattumalta vahingossa sanot jonkun sen toisen tyypin jutut, sit sä oot silleen, että ei hitto, että enhän mä saanutkaan sanoa tätä. Jotenkin tälleen, niin se on ihan jotenkin, en mä nyt sano, että se on ok, koska se on, jos sulla on vaikka luottamuksella kerrottu joku juttu ja sä kerrot sen vahingossa eteenpäin, mutta se on niin kuin elämää. Ja sit, ymmärrettävä. Niin, just näin. Ja se on niin kuin, me ollaan ihmisiä ja me tehdään niitä virheitä, just niin kuin äsken puhuttiin, näin. Niistä sitten jotenkin opitaan mennä eteenpäin. Ja just mun mielestä oli hyvä pointti, mikä Merika just sanoi, että välinjutut voi olla sellaisia, että siihen ehkä tarvitaan apua. Että jos vaikka sillä kaverilla on jotenkin tosi huono olla tai sä oot huolissaan siitä, niin se ei ole mun mielestä myöskään ystävän tehtävä yksin kantaa niitä sen toisen ihmisen huolia. Vaan sit just silleen, että jos on semmoinen olo, että ei hitse, että mun on kyllä pakko nyt kertoa tästä jollekin, niin sit se on ihan ok kertoa, koska siinä ehkä tärkeintä on just se, että koitetaan jotenkin saada apua sille apua tarvitsevalle. Mutta ehkä sekin voi olla semmoinen, että siitä voi sanoa sille kaverille, että hei, mä ajattelin, että ehkä voitais puhua tästä jutusta, koska mä oon ehkä huomannut, että tässä on ehkä jotain tämmöistä huolestuttavaa, että mitä mieltä sä oot, jos mä sanon jollekin sun kaverille tästä. Hei, Merika, pystytkö painamaan jotain nappia sun kautisäätimestä? Saadaan näin hommakuntaa. Loistavaa. Hei, mitäs sitten? Mitä jos sitten on niin kuin monta kaveriporukkaa? Onko teillä ollut semmoista? Että mulla jotenkin ainakin, ehkä tuntuu, että vaikka yläkoulussa oli ehkä jotenkin se koulukaveriporukka, ja sitten oli vähän niin kuin treeniporukka tai tanssiporukka tai jotenkin tämmöinen. Niin miten sitten, kun on jotenkin, jos on enemmän kuin yksi porukka, niin miten sitten oikein vuorotella niiden välillä? Onko jotain ajatuksia? No toi on tosi vaikea. Ja just ehkä silleen nytkin, kun miettii niin kuin tätä hetkeä, että me ollaan tosi paljon just niin kuin kaikki niin kuin treeniporukat ja kouluporukat on aika lailla yhdistynyt. Niin, mutta todellakin en ole on ollut tällaisia tilanteita ja mulla on ollut sellaisia tilanteita, että sit, kyllä mä oon kuullut siitä niin kuin itsekin silleen sanomista, että muut ollaan kysytty, että hei, että miksi et sä vietä meidän kanssa tarpeeksi aikaa tai miksi sä vaan noittenkaan. Niin totta kai siinä tulee itselle tosi semmoinen syyllinen olo, koska ei halua kellekään tehdä semmoista oloa, että joku toinen porukka olisi parempi tai mitään muuta. Mä oon samaa mieltä sillä, että mulla on ollut aika paljon sillä, just eri kaveriporukoita, koska mä oon asunut just sillä, niin kuin toisella paikkakunnalla kuin te. Ja sillä, siellä on ollut omat kaverit ja sitten on treenikaverit ja sitten nyt nykyään koulukaverit ja sielläkin eri porukoita ja näin. Niin ehkä sillä on jotenkin tärkeää muistaa, että ehkä ne eri porukat niin kuin, jotenkin sillä, korostuu tai jotenkin sillä, saa enemmän niin kuin sun aikaa sit, niin kuin tiettynä hetkinä ja sitten tiettynä hetkinä sulla olisi enemmän aikaa toisella ja jotenkin sillä totta kai pyrkin niin kuin, pitää yhteyttä kaikkiin ja niin kuin, olla kaikkien kanssa, jos ne niin kuin, on sulle niin kuin, yhtä tärkeitä, mutta sillä, se on vaikeaa. Valitettavasti niin kuin, sillä, aikaa ei vaan niin kuin, riitä kaikille tarpeeksi. Ei voi niin kuin, revitä moneen eri paikkaan, että siinä pitää niin kuin, ajatella omaa jaksamista kuitenkin etusijalla. Että ei voi, niin kuin, tai että se on ehkä vähän huono tapa, että vaan niin kuin, miettiä, että mitä mä voin miellyttää kaikki mun kaveriporukoita silleen, että mä oon niin kuin kaikkien kanssa tasapuolisesti. Jep, ja ehkä just silleen, että eri elämäntilanteissa voi olla, että ne toiset porukat jotenkin just korostuu tai ne tuntuu ekstra tärkeiltä siinä hetkessä tai muuta, niin sekin on jotenkin täysin ok. Ja ehkä jotenkin silleen ystävyys on kuitenkin, niin kuin, että, se on, että ystävyys on totta kai niin kuin vuorovaikutus tämän teidän niin kuin välisiä suhteita kaikkea, mutta se, että jos mun nyt on semmoinen olo, että ei hitse, että mä haluan nyt hengaa noiden tyyppien kanssa tosi paljon, niin sit mun on tavallaan oikeus siihen, koska mä oon kuitenkin se, kenen nyt elämästä on kyse jotenkin silleen, että se on tavallaan kyse on nyt siitä, että kenen kanssa mä haluan viettää mun aikaa ja kuka mulle tuntuu nyt parhaalta. Ja sit kyllä musta välillä tulee, niinku, tai mulla on ainakin tullut niinku ystävän kanssa sille pidempiäkin taukoja, että ei olla nähty. Että vaikka ei olla niinku, hengattu vaikka vuoteen. Ja sit silti, kun sen jälkeen taas se niinku ystävä korostuu sen jälkeen. Tai silleen, niinku, että aloitan taas viettää aikaa. Eikä siinä niinku ole mitään pahaa. Että elämä on sellaista ja on erilaisia elämäntilanteita. Ja just näin. Ja varsinkin nuorena kaveriporukat voi muuttua ja vaihtua. Ja tänään voi olla tämmöinen fiilis, että huomenna ihan erilainen. Ja se jotenkin kaikki ihan ok ja kuuluu sen nuoruuteen. Jep. No mitä sitten, jos ajatellaan, että esimerkiksi meillä on aika tämmöinen iso kaveriporukka.
niin voiko sitten porukan, tämän ison porukan sisällä jotain pienempiä kaveriporukoita? Ja onko se sitten jotenkin niinku ulkopuolelle jättämistä, että jotkut hengaa nyt vaan keskenään, tai mitä ajatuksia teillä niinku siitä? Musta se ei ole ulkopuolelle jättämistä, tai silleen, niinku, että en mä nyt tiedä, mä en muista niinku ulkoa, kuinka monta ihmistä meidän kaveriporukassa on täsmälleen, mutta silleen, sanotaan vaikka 15, niin se on aika hankala se löytää niinku silleen, että okei, että aina hengataan me 15. Niin silleen, niinku, että musta totta kai saa viettää aikaa pienempissä porukoissa, mutta sitten niinku kans, et ei jätetä niinku ehkä yksittäisiä ihmisiä ulkopuolelle, eikä silleen syrjitä tai olla, että tätä me ei ainakaan haluta mukavaa. Että silleen, että kaikki on lähtökohtaisesti tervetulleita, mutta se on ihan ok, että niinku haluaa välillä viettää niinku eri ihmisten kanssa aikaa. Ja ehkä tuossa meidän niinku ystäväkaveriporukassa niin on myös se, että niinku, et vaikka nähdään silleen keskenään, niin ne ei ole aina niinku, ne samat henkilöt, tai silleen, että ei ole jotenkin silleen tosi niinku eroteltu tai sillä, että niinku, että mun mielestä kaikki tulee niinku ihan tosi hyvin toimeen, niin totta kai ollaan niinku ystäviä ja näin, niin sillä, että niinku, ei ole kyllä mun mielestä mitään semmoisia niinku yksittäisiä jotain porukoita sillä erikseen siellä. Mutta totta kai siis nyt muodostuu ihan varmaan niinku väistämättäkin, ja vaikka olisi joku niinku pienikin porukka, niin ihan varmasti siinäkin niinku kaikilla kuitenkin on niitä eri suhteet keskenään, niin kyllä se on mun mielestä aika välttämätöntä, että niinkään, mutta sitten ehkä se, että ei niinku ota ehkä itsestä liian silleen, että voi ei, koska sitten kumminkin niinku, tietenkin jos on semmoinen fiilis, että on ainoa, kuka ei vaikka pääse niihin juttuihin, totta kai silloin, mutta niinku, sitten myös se, että et noin on tollainen, ja esimerkiksi meilläkin, kun on monta eri ikäluokkaa, niin silleen on eri jutut ja eri elämänvaiheet senkin puolesta. Just näin. Mutta kyllä mä jotenkin, ehkä varsinkin silleen pienemmässä porukassa, niin kyllä siinä ehkä helposti voi jotenkin tulla semmoinen, että eikö ne nyt halunnut jotenkin olla muunkaan, ja että nyt noi hengaa tuolla jotenkin ilman mua, niin mun mielestä se on myös ihan ok, että siitä tulee jotenkin semmoinen ulkopuolelle jätetty olo, ja se on ehkä myös semmoinen, mistä voi puhua, koska se on kuitenkin silleen vaikea juttu. Hei, me saatiin chattiin hyvä viesti. Mistä voi tietää, että on riittävän hyvä ystävä muille? Oletteko te hyviä ystäviä mielestänne? Oi, onpa hyvä kysymys. Mistä voi tietää, että on riittävän hyvä ystävä muille? Tai mitä tarkoittaa olla riittävän hyvä ystävä? Sitä voi ihan suoraan ehkä kysyä. Että se niinku vaihtelee ystävyyssuhteessa. Että ei ole niinku, en mä ole samanlainen ystävä mun kaikille ystäville. Koska kaikki me ollaan erilaisia ihmisiä ja niinku tarvitaan eri asioita eri elämäntilanteissa. Niin niinku kommunikoimalla sen voi tietää. Jep. Ja siellä ehkä jos itsellä on semmoinen fiilis, että olenkohan mä nyt vähän tällainen tai silleen, että onkohan mä nyt tarpeeksi tukena, niin sitten ehkä siinä niinku just, no niin kuin sanoin, että voi kysyä ja sitten just niinku miettiä sitä, että miten ehkä itse haluaisi myös, että tulisi kohdelluksi. Mutta tavallaan ehkä myös sekin, että se on myös ihan ok. Että ei aina sitä jaksa tukena, niin kuin me just puhuttiinkin. Jep. Että pitää mennä kumminkin nyt omien voimavarojen mukaan, ja se ei tarkoita, että olisi huono ystävä, jos se ei aina jaksa olla tukena. Just näin. Ja sekin voi ehkä olla semmoinen, että jos jäi nyt semmoinen, että ei hitse, että jotenkin, onko se nyt ihan jotenkin, että autaisi mitään tollenkaan, onko se yhtään hyvä ystävä. Niin sitten se voi ehkä olla semmoinen, että hei, musta tuntuu, että nyt lähiaikoina mulla on jotenkin itsellä ollut vaikka jotenkin vaikeaa ja kiireistä ja kaikkea, niin että mä oon pahoillani, että nyt mä en ehkä ollut niin hyvä ystävä, mutta että sä oot mulle jotenkin silti tärkeä. Ja se voi olla myös sellainen juttu, mikä sanoo ihan ääneen ja kysyy, että milloin on sulla on, että ja näin. No, ootteko te teidän mielestä hyviä ystäviä muille ihmisille? No siis, totta kai mä niinku pyrin aina olemaan. Tai sillä tavalla, että en tiedä, että ainakaan koeta tehdä sellaisia valintoja, että mä olisin niinku huono ystävä tai koeta sen pahoittaa kenenkään mieltä. Mutta siis varmasti sellaisia tilanteita on, ja sillä niinku, mitä just tuossa aikaisemmin sanoin, niin sillä että sit jos niinku itse vaikka huomaa, että on niinku ollut huono ystävä, niin voi sanoa siitä. Tai sitten jos myös toinen on silleen, että hei, nyt mä kaipasin vähän enemmän niinku just sun tukea tai jotain tällaista, niin sitten niinku siitäkin voi sanoa, että sillä jotenkin, en mä tiedä, kyllä mä pyrin olemaan. Joo, mulla on kyllä sama. Ja silleen kyllä mä koen olevan hyvä ystävä. Ja pyrin siihen, että olisi just aina tukena, mutta just se, että kumminkin koittaa olla armollinen itselleen ja myös muille. Että, niinku, että aina ei tarvitse olla jotenkin superihminen ja kestää kaikkea. Musta jotenkin hyvä ystävä on niinku sellainen, että sä
pyrit olemaan hyvä ystävä, koska eihän niin kuin, ei kukaan ole silleen, että se aina jaksaisi kuunnella tai aina olisi toisen tukena. Mm. Että niin kuin, se on vaan, ehkä joku, mutta henkilökohtaisesti se on aika mahdotonta, niin sillä, että välillä mä oon varmasti ihan tosi huono ystävä, mutta sitten niin kuin taas yritetään keskustella ja korjata tilannetta ja niin kuin kysytään, että miten voisi olla parempi ystävä. Mm. Joo, aika sama itsellä. Kyllä mä ehkä ajattelen, että mä ainakin just pyrin siihen, että mä oon hyvä ystävä. Ja just ehkä on, kun on aika paljon ystäviä, niin sitten kaikille ei voi aina olla nyt se paras ystävä, tai aina ei voi nyt kaikille tehdä kaikkea, tai silleen. Niin kyllä se on ehkä myös semmoinen, mikä vaatii jotenkin sellaista just armollisuutta, että ei mun myöskään niinku tarvi olla mitenkään täydellinen tai valmis, vaan just se, että omien voimavarojen mukaan ja jotenkin pyrkii siihen. Mutta kyllä mä ainakin mä voin sanoa, että olette molemmat tai kaikki olette molemmat, olette erittäin hyviä ystäviä minulle ja monelle muille, ja niin on säkin. Kyllä. Sinä myös. Hyvä. Onko nyt tuttu tilanne? En tiedä, onko. Ei tarvitse kertoa mitään nimiä tai ei mennä semmoiseen, mutta mitä jos ihastuu ystävää? Mitä sitten? Onko se paha juttu? Ihan kauhean. Joo, mutta se voi myös, mun mielestä riippuu. Mm. Joo, ei siis, se oli vitsi. Okay. No, mikä on sun oikea ajatus? Siis tunteet on niin sellaisia, että niitä on hyvin hankala kontrolloida. Mm-hmm. Tai voi yrittää, mutta sitten lopputulos ei välttämättä ole niin hyvä. Mm-hmm. Et jos ihastuu ystävään, niin sitten taas mun mielestä se kommunikointi. Mm-hmm. Et silleen, niin kun, et sä, no, sitä voi ehkä pohtia vähän itse, mutta sitten, että on rehellinen kuitenkin sille toiselle. Ja sitten myös niin kun, tavallaan, että sen ei tarvitse olla sen ystävyyssuhden loppu. Se, että niin kun toinen ei olekaan ihastunut suhun. Mm-hmm. Vaan sitten no, voi pitää vähän taukoa sitten. Ystävyyssuhde, tai sit niin jos onnistuu, niin jatkaa samaan mallin kuin ennenkin. Mm. Tai sillä, että ei missään nimessä ole mikään maailmanloppu. Niin. Mm. Mutta kyllä se voi tuntua ihan kauhean. Voi, ehdottomasti. Ja silleen, mutta se voi tuntua tosi hyvältä. Ja just senkin takia, koska ei tavallaan ihminen voi tietää, mitä fiiliksiä se toisella on. Mm. Sen takia just on tosi tärkeää niin keskustella, mutta se kyllä tuntuu tosi vaikealta. Tai siis silleen ihan varmasti. Ja just se, että siinä on aina se pelko, että jos mä nyt menetän tuonne. Mm. Tai että rikoinko mä meidän ystävyyssuhteen tällä. Mm. Jep. Jotenkin musta tuntuu, että ehkä se ystävän ihastuminen voi olla aika, varsinkin tälleen nuorena, jotenkin tosi normaalikin tunne. Mm. Jos on se tyyppi, jonka kaasat silleen, että ei hitse, että tulee jotenkin ihan sairaan hyvin toimeen. Tämä on tosi läheinen ja kiva tyyppi. Mm. Sitten alkaa tulla jotain fiiliksiä, niin se voi olla tavallaan tosi kivakin juttu. Mm. Ja sitten just se, että sit niistä voi puhua sen toisen kanssa ja katsoa, että aah, täällä oli tämmöinen fiilis, tai aah, hei, täällä oli tämmöinen kiva fiilis kanssa. Sitten jotenkin edetä sen pohjalta. Et kyllä mä jotenkin ajattelen, että se on myös aika, tai se on jotenkin tosi okei. Ja monestihan silleen, just vaikka seurustuminen alkaa ystävyyssuhteista, että se on musta tosi normaalia, tai ainakin meidän, tai mun lähipiirissä. Kyllä. Toi oli, mitä mäkin haluaisin just nostaa, että sillä, toi nostaa esille, että mun mielestä sillä, ystävyys on sillä, niin kuin, jotenkin ehkä hyvä tapa, sillä, tai sillä, että sitten sä niin opit tuntea sen toisen ja näin, mutta sitten sillä, niin. Ehkä se on vaan tärkeä keskustella. Musta tuntuu, että se niinku auttaa myös sillä, että jos sulla on ollut jotain niinku fiiliksiä ja sä sanot sen ääneen, niin ehkä se myös jotenkin sillä niinku helpottaa, että ehkä sä oot keskusteltu sen kanssa ja sit sä ootkin, että no okei, okay, ehkä mä en olekaan ihan sen. Tai sillä, että ehkä tää oli jotain muuta. Tai sillä, että niinku, niin. No miten sitten, entä jos se ei meekään niin hyvin? Entä jos sitten joku ei toimikaan tai se ei tykkääkään susta jotain, niin voiko silti pysyä ystävinä? Voi. Voi, mutta sitten ehkä myös riippuu tilanteesta. Tai silleen niin kuin, että kyllä mä ajattelen, että se on vaikeeta. Se on vaikeeta, mutta sitten on myös sellainen vaihtoehto, että pitää vaikka taukoa. Ja on silleen, että mä en niin kuin just nyt pysty olemaan sun ystävä. Että mä oon suhun niin ihastunut, että mä en niin kuin pysty olemaan sulle pelkkä kaveri. Ja sitten ottaa vähän etäisyyttä. Ja sekin on täysin ok. Jep, ja sitten varmaan se voi niinku aluksi olla just vaikeaa, vaikka sen jälkeen jotenkin. Niin. Sitten jos vaikka miettii, että vaikka joku sama kaveriporukka on vähän niinku pakko olla sen tyypin kanssa, niin se on kyllä varmasti tosi vaikeaa. Mutta kyllä se siitä varmasti helpottuu ja jotenkin niin. Sille. Kyllä mä uskon, että kaikki aina päätyy sille hyvin. Ja sitten just se, että sit jos ei olekaan semmoinen fiilis, että haluaisi olla enää ystävä, niin sitten siitäkin pitää kommunikoida sille, että et se on niinku selkeät molemmille, että et mitä tässä nyt ollaan,
haluuks olla vähän erillään hetken vai onko ihan ok vaan silleen. Että no me oltiinkin ihan sika hyviä ystäviä vaan, että jatketaan näin. Hei, mitä sitten? Ystävyyssuhteet ei välttämättä kestä ikuisesti. Se on fakta. Se on myös ihan okei. Ei niiden tarvitse kestää. Varsinkaan niin kuin nuorena tullut ystävät saattaa just olla vaikka yläkoulusta, että sitten lähtee eri kouluihin, sitten jotenkin huomaankin, että ei hitse, että nyt me jotenkin ei ole enää pidetty yhteyttä ja muuta. Onko se ok, että ystävyyssuhteet loppuu? Tai onko se ok lopettaa ystävyyssuhteita? On. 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 Sillä totta kai se on niin kuin vaikeaa ja näin, mutta sillä mun mielestä niin kuin ystävyyssuhteista sillä aina kuitenkin oppii jotain ja sitä ei niin kuin, muutenkin tuollaiset niin kuin sillä erotilanteet tai tommoset, että jatkaa enää kavereina tai ystävinä, niin sillä mun mielestä niistä aina niin kuin, sulla on ollut se ystävyyssuhde kuitenkin sen kanssa, teillä on ollut ne hyvät hetket, niin niistä voi ottaa sillä paljon niin kuin, tolle itselleen niin kuin, omaa elämää mukaan. Eikä siitä niin kuin, tarvii jatkaa mitenkään vihamiehinä aina, tietenkin voi olla sellaisia tilanteita, mutta että niin kuin, se voi vaan myös niin kuin, jäädä tavallaan kasvaa erilleen, tai silleen niin kuin, että ja sekin on ihan fine. Niin just toi, että ei se niinku, ei välttämättä tarvii sellaista dramaattista loppua tai jotain riitaa tai mitä. Että se voi oikeasti vaan mennä silleen, että ei vaan niinku... Vähän niinku kasvaa vaan erilleen. Niin, että ei hengaa niin paljon yhdessä ja kasvaa itse niinku jonkinlaiseksi ja silleen. Hyvällä arvomaailmatkin muuttuu. Joo, me muistamme Joonas Pesosen kanssa, Joonas oli meillä vieraana, täällä me puhuttiin seurustelusta, kannattaa käydä kuuntelemassa jakso, se oli hyvä, niin me puhuttiin just silloin eroamisesta just siitä, että mitä Kassu sanoi, että sit tavallaan, vaikka se teidän ihmissuhde niin saattaa loppua, niin silti tavallaan kaikki ne muistot jää ja kaikki ne yhdessä koetut asiat, ja se voi ehkä olla kuitenkin semmoinen, että niitä voi sitten lämmöä muistella, vaikka ei enää sen saman tyypin kanssa jatka sitä yhteiselua. Niin. Mutta se on myös ihan ok. Ja siis niistähän oppii ihan sikana niinku, tuleviin ystävyyssuhteisiin ja myös sellaista, että millainen ehkä itse on ystävänä ja sitten millaisia ystäviä sä haluat sun ympärille. Että silleen, jos niinku kaikki on jo mennyt hirveän hyvin, niin sitten voi niinku miettiä sitä, että hei, että okei, että ehkä mä nyt etin vähän tämmöistä seuraa, joka niinku tekisi mulle hyvää. Tai mietin itse, että millainen mä voisin olla. Kyllä vaan. Hei, sitten meillä alkaa kuulkaa pikkuhiljaa aika loppumaan. Kiitos teille ihan super paljon, että olitte vieraana. Asia olisi vielä vaikka kuinka. Niinpä. Mä olen sitä ihanaa, että... Tai joo, loppuun haluan sanoa, että mä olen tosi onnellinen mun ystävistä ja kiitollinen niistä. Te olette yksiä heistä, joten kiitos, että olette mun ystäviä. Kiitos samoin. Kiitos samoin. Kiitos, että olitte vieraana. Oli hyviä ajatuksia ja kiitos kaikille katsojille. Ja samallaan kuulkaa aika kiittää näistä poikasteista. Tämä oli nimittäin nytten ainakin toistaiseksi viimeinen poikastlähetys. 2 kautta tehtiin tätä, joten nyt on aika siitä kiittää. Hei, lämmät kiitokset kaikille katsojille. Kiitos kaikille meidän vieraille. On ollut upeaa tehdä tätä yhdessä. Poikien puhelimen jutut jatkuu ihan samaan malliin. Liittykää Discordiin. Seuraakaa, täältä tulee vaikka mitä uutta kivaa, niin me palaillaan. Hei, kiitos paljon tästä. Eivät tästä moro. Toivottavasti tykkäsit uudesta podcast-jaksosta. Heitä alle kommentteihin ajatuksia ja kysymyksiä. Palautetta meille, mitä voidaan tehdä vielä paremmin. Palaillaan ensi jaksossa. Moro!